Mitä? Mitä? Ryyppyä. Meillä pitäis olla ryyppyä. Pitäis olla. Monta litraa. Niin. Yksi niistä vaan kun oli pullo auki, niin jumalautoon tiille. Ole hiljaa. Ympärillä olevat ihmiset ei tiedä sitä. Anna. Mitähän ne ajattelee, kun mä otan täällä. Annu. Tai sä makaat siinä nurmikolla vittu. Annu. Lenteelasit pääsee. Annu. Anteeksi, että mä olin niin vitun juovaksi. Ei se mitään haittaa. Vittu, mä menen mun... Mun mielestä sä oot itse asiassa aika huvittava. Kun sä tykkää. Ole hiipiä, mä oon aika päissä. Mennäänkö kotiin? Koita nyt vittu tassutella 200 metriä. Kyllä mä sen pystys, ei sinä. Tää? Kyllä mä sen pystys, ei sinä. Sori, että mä oon vähän humalassa. Ihmiset ajaa pyörällä. Lähdetäänkö mene? Lähdetäänkö mene sinne? Tässä on oikeastaan aika kuuma. Onko se niinku ainoa syy? Ei, tuu tähän alkaas. Viereen. No ei Tuu viereen. en varmaan tuu jumalauta. Tässä on oikeastaan aika kuuma. Lähetään vittu makuuhuoneelta johonkin tämmöiseen vittu. Makuuhuone on tosta noin 300-400 Mennään metriä. kotiin. Mennään. Okei. Pystyt.